Tervetuloa Länsi-Uudellemaalle uuden Löydä lähteelle videon pariin. Meillä on täällä WWF:n suojeluasiantuntija Meri Ensiö kertomassa Inkoon lähteen ennallistamishankkeesta. Kerrotko, että miksi ja miten tämmöinen lähde ennallistetaan? Joo, eli tässä ennallistamishankkeessa meillä on ollut kohteena lähde täällä Inkoossa, joka on ollut täysin betonikaivossa pitkän aikaa, eli se lähde ei ole millään tavalla pystynyt vaikuttamaan elinympäristönsä kanssa. Ennallistamisen tavoitteena on, että se vesitalous palautuisi mahdollisimman lähelle luonnontilaista. Ja se, että miksi tätä tehdään, on sen takia, että ennallistamalla monenlaisia erilaisia elinympäristöjä me voidaan torjua luontokatoa ja ylläpitää biodiversiteettiä. Eli esimerkiksi lähteet on uhanalaisia ja monin paikoin huonokuntoisia elinympäristöjä, joten jokainen tällainen pieni elinympäristölaikku, joka saadaan vaan tehtyä tai kunnostettua lähdelajistolla, on aina kaikki on kotiin päin. Kerrotko vielä vähän, että minkälaisia konkreettisia toimenpiteitä tähän Inkoon lähteen ennallistamiseen on tehty? Joo, eli meillä oli tässä tämä lähde, mutta sen lisäksi tuolta metsästä tuleva uoma. Ja sen uoman varten tehtiin 3 pientä kosteikkoallasta, joiden välissä oli putkipadot. Tämän tarkoituksena oli helpottaa alapuolisten peltoalueiden tulvia. Et oikeastaan tämä koko ennallistamishanke lähti niistä tulvivista pelloista ja siitä uomasta. Ja sitten kun saavuttiin paikalle ja kävi ilmi, että hei, täällä on tämä lähde, niin sitten innostuttiin siitä ja ajateltiin, että ehdottomasti jos tullaan koneen kanssa tänne tekemään toimenpiteitä, niin halutaan myös ottaa se lähde siihen mukaan. Ja se, että mitä tällä lähteelle on nyt siis tehty, niin ensimmäisenä muotoiltiin sen metsästä tulevan uoman ja tulevan lähden uoman väliin riittävä reunavalli, jotta ne vedet ei sekoittuisi. Sieltä metsästä tulee tummaa humuspitoista vettä ja haluttaisiin, että meillä olisi sellainen kirkas lähdeuoma edes vähän matkaa. Ja sen jälkeen urakoitsija pikkasen muotoilista lähdeuomaa mahdollisimman vähän, jotta se vesi voisi löytää oman tiensä luonnonmukaisesti. Ja sen jälkeen viimeisenä toimenpiteenä sitten nostettiin ja rikottiin se vanha betonikaivo sieltä pois ja kaavittiin ne kaikki rakenteet, mitä siellä oli. Siitä jäi semmonen vähän ehkä ikävänkin näköinen kuoppa, niin se on nyt sitten kivetty. Toivotaan, että se vesi kirkastuu siinä. Toivotaan, että siellä pohjalla olleesta hiekkapohjasta olisi jotain jäljellä. Lisäksi tässä kohteella oli vielä sellainen yllätys, että siitä lähteestä meni semmoinen ikivanha tukeista tehty vesiputki kohti peltoa. Niin se jouduttiin kaivamaan sieltä pois ja tukkemaan sitä savella. Ja seurataan nyt, että miten se vesi toimii, että jääkö he siihen lähteeseen, ettei se vanha putken paikka toimi niin kuin salaojana, joka päästää sitä vettä karkaamaan maanpinnan alapuolella. Mutta se oli myös ihan hyvä esimerkki siitä, että tämmöiset hankkeet ja projektit, niin näissä voi aina tulla ilmi tosi monenlaisia erilaisia ongelmia, mutta niitä sitten ratkotaan. Entä minkälaista voidaan odottaa nyt, kun tämä ennallistamistyö on tehty, niin onko sinne odotettavissa, että lajia voisi mahdollisesti palata vai minkälainen tilanne? Se olisi kyllä tosi hienoa ja me seurataan tätä ja katsotaan, että miten se lähtee kehittymään. Että ennen kuin tässä tehtiin mitään, niin tässä oli kuitenkin selvästi pohjavesivaikutteinen rehevä paikka, missä oli esimerkiksi lehväsammaleita ja semmoista rehevää kasvillisuutta, mitä ei ollut muuten tässä lähistöllä. Ja maaperässä, vaikka se on ennallistamisen jälkeen on karun näköinen ja käsitellyn näköinen ja rumankin näköinen, niin maaperässä on kuitenkin siemenpankkia ja kasvillisuus lähtee sieltä tulemaan. Se, että saapuuko sitten muuta lähdelajistoa, vaikka selkärangattomia, niin tietysti toivotaan, mutta ei voida sanoa varmaksi. Toki me ollaan nyt lisätty tuonne uomaan puuta ja kiveä, jotka toivottavasti myös auttaa sen monimuotoisuuden kehittymistä. Eli se puu lahoaa siellä vedessä ja se sopii kodiksi monenlaisille selkärangattomille lajeille, jotka sitten houkuttelee taas niitä syöviä lajeja. Ja kivet on samanlainen erilainen tarttumapinta, että tämä oli vähän savinen lähtökohtaisesti toi maa, niin ei jätetty pelkästään sellaista tyhjää savikourua, vaan myös pikkasen tuotiin sinne semmoisia elementtejä, mitä siellä luonnossaan olisi. Ja nyt sormet ristissä toivotaan, että se kehittyy sitten vuosien saatossa
luonnonmukaisempaan suuntaan. Tässä meidän ennallistamiskohteessa tällä kertaa meillä on mukana Finspring, joka toimii tämän lähteen kummina. Eli he on rahoittanut tämän ennallistamistyön, mitä täällä tehdään. Se on tosi hienoa, koska kuten jo puhuttiin, niin lähteiden tila on Suomessa ja erityisesti Etelä-Suomessa heikko ja me tarvitaan toimijoita ja toimia lähteiden ja muiden metsien pienvesien tilan parantamiseksi. Joten on hienoa, että ollaan saatu mukaan yksi uusi toimija, joka välittää lähdeluonnon tilasta ja haluaa olla mukana ylläpitämässä monimuotoisuutta. Kiitoksia Merille haastattelusta. Lisää Löydä lähteille videoita löydät Villiveden YouTube-kanavalta ja videon tiedoista löydät lisää tietoa tästä projektista muutenkin. Me toivotellaan täällä hyvää päivänjatkoa sulle ja pidetään yhdessä huolta näistä lähteistä. Kiitos. Kiitos.